On mulla monta muistoa, mun nuoruuteni ajoilta. On muisto mulle kaunein, äitini armas ja herttaisin. Hän teki estäin monet työt, hän itki estäin monet työt. Kun sairaana mä makasin, hän hoiti mua kyynelin. Äitini armas herttaisin, miksi sä minut synnytit? Nyt kotoa pois lähteä, täytyypi nuorella iällä. Unhoita älä isäsi, ken vuoksi